Moi. Moi. Tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon Salma. Mä oon Vivosa. Tässä videossa me vastaillaan noihin kommentteihin tai kun me tehtiin shortti YouTube-kanavalle ja siinä niin kun te saitte kirjoittaa kommentteihin jotain kysymyksiä, niin vastaillaan niihin tässä videossa. Hetkinen. Noniin. Sä voit lukea eka kysymyksen. Missä asutte? Minä asutaan Joo, mä asun. Mikä ikäisiä ootte? Mä oon Mä oon. Minä voin kertoa. Missä saitte idean tubettamiseen? No, tää on pitkä tarina lyhyesti. Vuosi sitten niinku melkein me tehtiin WhatsApp-kanava. Tai mä ehdotin Mimosalle, että tehtäisikö WhatsApp-kanava sinne. Ja sitten Mimosa oli silleen joo. Ja sitten me tehtiin WhatsApp-kanava, tehtiin sinne videoita. Ja sitten, joo. Ja sitten siitä vaan sitten ajattelin, että olisi kiva, jos olisi YouTube-kanava. Ja me tehtiin ja pah! Onko teidän mielestä kivaa kuvata videoita? On. Joo. Mä en tiedä, mitä siinä on niin kivaa. Ja ketkä on teidän lempitubettajat? Mun on Bakpa ja Jordan Matter. Mun on Jordan Matter ja sitten sen lisäksi ehkä Niko ja Santtu. Mä tykkään myös Elosta ja Helmistä. Joakin. Ja mitkä on teidän lempivärit? Mun on vaalealiila, sitten mulla on vaaleasininen ja vaaleavihreä. Mä tykkään kaikista sellaisista vaaleista väreistä. Mulla on tosi tummansininen ja vaaleansininen, vaaleavihreä ja vaaleapinkki. Koska näette seuraavaksi? Koska näette seuraavaksi? Kesällä varmaan. Joo. Kesän lopussa varmaan. Joo. Ootteko parhaita kavereita? Miksei? Joo. Niin. Katsotaan jotain random videolta joku. Niin nyt kun tossa on ne kaikki kysymykset, mutta nyt voidaan lukea vähän niitä meidän kommentteja tässä videossa. Oli hyvä video. Joo. Etkä on nähnyt jo ton videon? Mä. Ei, et sä voi. Osa 2. Yksi vastaus. Ei vastaus. Hauskaa. Vahinko. Mitä laitetaan sydäntä takaisin? Haha. Luulit jo aprillis ja silli juo kaveri. Kuravetta. Aha. Hetkinen. Tää oli joku. Osa 2 tulossa kuukauden. Menin lankaan. Mä tiesin, että sä narraat. Mä tiesin, että narraat, koska oli aprillipäivä. Lol. Mitä katsotaan ihan meidän. Tää kommentit on aika silleen. Normaaleja. Niin. Mä en haluais mitään epänormaaleja kommentteja. Niin, mutta mä haluaisin, että meidän videossa olisi silleen uutta kommenttia esim. Että niinku esim. No, tajuutte, Salma tarkoittaa sitä, se haluu lisää tilaajia, että tulee outoja kommentteja. En mä sitä tarkoittanut, vaan silleen. Voitteko me toi silleen. Mä oon kattonut koko videon jo aikoja sitten. Koko videon? Oh my god. Sama. Oh my god, mä en tiennytkään, että katsojat katsoo videot loppuun. Ei paha. Eikä Salma nimi Masan jälkeen. En mä tajunnut, ei pahalla. Se tarkoitti silleen, että se oli niinku eka kommentoija niinku sanoin sen jälkeen. Joo. Meidän kommentti oli eka tossa, mutta silleen, että se oli meidän. Mä oon katsonut teidän kaikki videot samaan. Hyvän näköinen video.
Meiltä katsomaan. Teidän katsomaan pitkiä videoita. Joo, mennään katsomaan pitkään. Otetaan uusin eka. Joo. Tää on nyt tällä hetkellä, että me kuvataan, niin tää, missä me ostettiin toisen meidän juttuja, niin tää on uusin tällä hetkellä. Hauska video. Seuratkaa meitä WhatsAppissa. Niin, tehkää se. Ai niin, jo. Unohdinko mainita sen, että meidän WhatsApp-kanava täytti just vuoden, joten sieltä löytyy sellainen todella spesiaali vuosispessu-video, joten jos haluat nähdä sen, niin kannattaa käydä seuraamassa just nyt sitä meidän WhatsApp-kanavaa. Ja uusi video. Eka jo. Piristää päivän, kun on kipeä. Nää vasta. Kiitos. Se vastaa sulle. Kiitos, kun sun pikaisia paremmin. Tässä miivassa toivon, että Salma ei ihmettele tätä, että on sen puhelimella. Pikaisia paranemisia sinulle ja hyvää yötä, koska on 22.30. Tää video tulee olemaan ihan sika hyvä. Kiitoksia. Me luemme kommentteja, mitä me saamme laitteemme. Ketkä haluu osa 2? 4 tyyppiä, mutta me ei voitokaan. Mun me tehdään joskus. Mut ei ainakaan kesällä, koska siellä on huussi. Niin. Kesällä me tehdään 24H trampoliini. Siitä tulee meidän eka 24H haaste. Koska me ei ole vaan 12. Joo, ja sitten myös toi, kun me sinne ihan Blackimissa. Jipi, uusi video. Jee, uusi video. Tää video on varmasti ihan sairaan hyvä. Joo. Eka. Myös on se eka. Mut kuti. Hello. I know you're there. Hello. Kenen sä heilutat? For my friend. You know who I'm talking about if you see this video. Hello. Mä tiedän, että ainakin yksi meidän Oi, luokkalainen maamme tulee katsoa tää video. Suomi. Sä tiedät kyllä. Joo. Sä tiedät kyllä, ketä mä tarkoitan. Juuri sinua. Juuri sinua siellä, ketä olet minun luokalla. Ja sä tiedät, että minä tarkoitan juuri sinua. M-llä alkava. Mammutti. Moi. Ei, mä en tarkoita Salman luokkalla. Sen nimi ei ole Mammutti varmaan. Oi todella. Mammutti tietää, ketä tarkoitan. Okei. Okei, oi maamme Suomi. Hiljaa! Mä varmaan huusin ton hiljaa. En muista. Koskaan tulee jakso 3. Go, go, go. Go, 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 gorilla, gorilla, gorilla. Go, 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 gorilla, gorilla, gorilla. Gorilla. Go, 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 gorilla, Oliko tää gorilla. maailman paras kossana? Toisella kyllä. Tosta kyllä. Tosta tulee. Korvaavate. Go, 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 gorilla. Go, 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 gorilla, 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 gorilla. 5 min sitten. Kiva video. Jee, uusi video. Kaikki vaan silleen, jee, uusi video. Tietenkin, koska se on hyvä. Toi tuli kuukausi. Jee. Luulin jo, että te ette tekis behind the scenes videoelokuvasta. Totta kai me tehdään. Tuli vaan vähän myöhässä. Sekin tuli aika myöhässä. Meillä on Takkasainella. Mikä tuli myöhässä? Toinen video. Joo, se tuli kuukausi. Tässä leffa oli jo tullut kuukausi sitten. Hauska video. Sama. Mitä mä sain sydämelle. Toi Mimosan kommentti. Ja sama. Voi Mimosa. Mimosa ei edes huomannut, kun Salma kuvassa. Hei niin. No niin hei, ylävitonen sinä hihihi tyyppi, ylävitonen. Hehe.
Ylävitonen hihihi. Gorilla. Oi, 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 oi. I'm okay. Hello. Hei, tämä on, jos tätä Lammas. Jos tätä katsoo mun vihollinen, tiedät kyllä, ketä minä tarkoitan juuri sinua, jos sinä katsot tätä videota, niin... Tarkoitatko sä hallaa? En. Vaan tarkoitan sitä toista vihollista, joten jos sinä katsot tätä videota... Yhtä toista vihollista. Eli jos sinä katsot tätä videota, niin tämä on sinulle. Oho. Uudestaan. Noi. Ihan sika hyvä video. Lisää näitä. Mahtava video. Lisää pelivideoita. No jos te pelaatte tietokoneen, niin CRL. Napista ehkä. Joo, se on siitä, kiitos. Mä tiedän kuulen. Joo, mä tiedän. Kyllä. Mä pelaan yleensä Block Blast ja minä. Okei, Salma, nyt sä vastailet näihin kommentteihin ja mä menen vessaan. Miten mä vastaan? Jos... Heippa! Lammas pusuttelee jotain. Gorilla, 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 gorilla. Gorilla. Guys, that's you. Niin seuraava video. Guys, No. se oli seuraava video. Mutta guys, hiljaa. Guys, mä tajusin, meillä on enemmän katselukertoja kuin tilaajia. Niin jos te aiotte tehdä tästä tosi monta katselukertaa ja niin kuin muistakin videoista, toivottavasti teette, niin please tilatkaa se kanava. Niin, hei, jos te katsotte meidän videoita, niin teidän pakko tilata kanava. Te ette muuten saa katsoa näitä videoita. Tai umppa tulee. Umppa. Okei, seuraava video. Vähän sulle jotain. Sekka. Häh? Tätä on kohta. Älä käyppi sitä. Täältä tulee taikapussi. Okei, tässä on vaan yksi kommentti ja se on tämä. Aika monessa on vain yksi. Me vähän syhdypäin. No, hei. Okei, tulee mieleen, kun itse teen YouTube-videoita kolmosluokalla. Sitten mä laitan sille nice. Nice. Tää tulee se... Nicey. Olkaa... Nicey. Sitten täällä on täällä kommentti. Oho, mä en tiedä, kenet tää kommentti voisi olla. Mimosa, tiedätköhän sä kenet tää? En todellakaan kuule tiedä. Niin. Tässä lukee, moi Salma, tässä Mimosa. Kenetäköhän tää kommentti mahtaa olla? Joku on laittanut sitä siihen, moi Mimosa. Moi. Mimosa. Moi. Sä oot vastannut tähän mun kommenttiin. Moi Mimosa, oliko hyvä video? Nyt vastasit ainakin kuukausi pilotta. Mä en pysty vastata kommentteihin, kun vaan meidän värillä. Okei, mut silleen. Sitten, joo. Slay. Sitten Lilja Lili seikkailut elokuva. Me ei ehkä nyt katsota sitä elokuvaa. Ei niin. Me vaan luetaan kommentteja tässä videossa. Okei. Oliko hyvä? Oliko elokuva hyvä? Joo. Kiva, että tykkäsit. Joo, 10/10. Sitten Mimosa on laittanut joo. Ja sitten joku laittoi ihan best. Silleen, sit toi niinku best, niin se on kirjoitettu silleen niinku isolla, ja se on niinku silleen best! Best! Niin silleen. Ei. Best! Just noin. Hyvä.
Ripsun käsi. Okei. Tehdään slimea. Slimehan se 2025. Siis kello, että kun me kuvattiin tää video, niin tää vuosi oli ihan alussa. Muistatko? Nyt on kesävapaa. Niin, kello tää vuosi on aika nopea. Ja tää on 26 päivää. Kyllä. Okei. Mä kirjoitin tähän sillä, seuratkaa mitä Whatsappissa. Okei. Moi Salma ja Mimosa, ootte tosi kivoja ja teidän videot ovat kyllä todella hauskaa. Jatkakaa samaan malliin. Joo, jatketaan. Sitten mä kysyin, mikä oli Se tyyppi. sun lempislime. Haukka. Okei. Sitten mä kysyin, mikä oli sun lempislime. Mikä oli sun lempislime? Ja sitten moni sille yksi laittoi, että eka oli se lempislime ja sitten, tai siis hihihi, laittoi, että eka oli se lempislime ja sitten joku LOL XD. Mä en vieläkään ymmärrä tuota. Sitten on ihan sama. Niin sit se laittoi, että mun lempislime oli toka. Ja sitten, okei, nyt täytyy tehdä noin emoit. Eli se laittoi, mun lempislime on toka ja sitten. Tiedätkö tää emo? Mikä? Tää. Nyt täytyy tehdä naaman noin emoit, minkä se laittoi. Ja sitten se laittoi. En mä tiedä. Se laittoi. Hei, guys. Mulla on teille haaste. Kuulitteko mitä sanoin? Toivottavasti kuulitte. Et yrittäkää tehdä Tehdä tästä semmonen video, joka näkyy niinku jos on monta näyttökäppää ja tästä eniten tilaajia meille. Joo, nyt te saatte haasteen. Nimittäin teidän pitää jakaa tätä videota niin silleen, että tästä tulee niinku Kukuliisa. Kukuliisa. Niin, että koko maailma näkee. Eikö siis koko Suomi niinku. No ei ehkä koko Suomi pysty edes näkemään tätä videota. Sun kaverit näkee tänne. Se on haastanut teille. Go go gorilla, go gorilla. Mitä? Go gorilla, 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 gorilla. Gorilla. Mitä sä katsot mua noin oudosti? Mutta oli taas vielä semmoista, kun me ei katsoa. No silmiin sun face-väskellä. Oi, Mimosa. Tähän kuva. Pääse ylös. Siis kerran kun mä, ei kerran, vaan siis eilen kun mä ja Mimosa oltiin niinku, me nukuttiin tuolla mun äidin ja iskän makkarissa, niin on täällä valtava sänky. Ja siellä Mimosa vaan yritti niinku päästä ylös tälleen jotenkin. Tolleen. Kai te muistatte teidän haasteen? Joo. Hyvä, muistatte. Juu. Mitäs sitten Mimosa sanotaan lopuksi? Kiitos kun katsoit tämän videon. Ja me nähdään seuraavassa nähdään seuraavassa videossa. Adio.